Noin. No, nyt on pieni pelastusoperaatio. Kone jäi tuohon viidelle, on tuuli. Paljon kello? No kun se on tässä oksalla saatana olla. Mut mä ajattelin tuollakin pelastettua se. Niin mä saan sen. Just on tällainen. No mä soitan, jos mä saan tän koneen tästä alas. No paljon tässä on aikaa? Joo, ei me tarvita paljon. Mun pitää varata tähän 5 minuuttia, 10 minuuttia tähän pelastusoperaatioon. No. Mä soitan kohta, kun mä saan sitä alas. No niin, moi. Moi. Tuli pieni pelastusoperaatio nyt. No. Tossa kone jäi tohon oksaan. No mä oon sitä teidän touhua seurannut useamman päivän, koittanut olla vähän aikaa hiljaa, ettei itse älyä sitten se, että tossa on muutaman 100 metrin päässä sillan tolla puolella asumuutonta seutua tilaa vaikka kuinka helvetin paljon. Ja te tuotte tähän takapihalle. No, eiks tää mä ehdotan nyt kaikessa sovussa, että ette enää tuu tähän pörräämään niiden vehkeiden kanssa. Tässä on yksi syy. Sitten toinen syy on se, että täällä on paljon kotieläimiä, ihmisiä, linnut ei uskalla lentää, oravat on piilossa, kaikki, että toi häiritsee tosi paljon. Mut mä oon ajatellut, että älyätte sen itse. No mä ajattelin, että kun on sähkökoneita, niin ne ei oo sellaisia mennyt polttomoottoreita. Tuolla... Hirveä seura, mekin ollaan muusikoita, se surina on helvetinmoinen meidän korvissa. Se soi, se korkea sävelä ei tuolla ylhäällä. Mutta ei, se on hyvä, että sä sanot, kun meillä ei mitään niin, kun mä tiedän, että tuossa on toisella puolella, kun siellä on ollut niillä polttomoottorivehkeillä, niillä isommilla. Joo, mä tiedän. Kun on ollut siellä, mutta toi on niin hirveän hyvä, kun siellä tossa ei oo ketään asutusta. Joo, mä tiedän, sillä toisella puolella. No, joo. Siinä on ihan katos, mä ymmärrän teitä kyllä ja musta niin, mietin hirveän kauan itse, että meikö sanomaan. No eikö se ole ihan hyvä, että sanoa, että sillä lailla, että ei tässä kukaan pahalla tahdolla sillä. Ei, mutta katos, niin hyvä jos ymmärrät näin. Niin, kun se on niin lähellä, jos tuossa olisi pitkä matka, niin mä... Eikö me olla yhdessä ollut, kun oli toi Eläholtan pienet pojat, kun oli mukana, kun me asutaan tuossa ollut vain näppärä, mutta tosiaan, että jos me ei se siinä mitään. Hyvä, kato kun se on niin lähellä, ootte sitten kävellä yleensä? No mä oon itse mulla on pyörä, kato ollut sellainen, kun on ollut lasten peräkärry tuossa mukana. Se on niin hemmetin hyvä, että jos mä väitän, että parempi kuin tämä pitkä heinä tässä. Onko se mä vaan sitä, että kun nämä pienet pojat, kun niillä oli taas ne pienet lennokit, että se on sama, kato se pörrää niin älyttömän paljon. No missä se nyt se kone on? Ei, tuossa oksassa. Ai se on siinä. Tai tuossa, mä katsoin just, että pitäisi vähän ravistaa tuosta, kun mä tuohon meni. Missä oksassa? Siis on tää iso on tossa, suoraan tossa mun yläpuolella, tossa pääkärjessä. Niin siinä ei harava riitä vai? No ei toi harava, mutta jos mä vähän tuossa ravistelen. Mutta niin, no selvä, hyvä, että sanoit, että ei tarvii niinku pitää sisällään sen. Mua ottaa siis se niinku narina, kun mä ymmärrän, että se on pojille ja kivaa ja tolleen, mutta että sit kato 3-4 konetta on yhtä aikaa, niin on aikamoinen. Niin, no se on totta, että on. Ja eihän me nyt tässä koko aika niin. En mä tiedä, tälläkin just, että on se, tietysti tääkin on, kun pitäisi vähän tyyntää ja tällaista, niin ei tästäkin pääse noilla pysty lentämään, että yleensä päivällä, kun se on joko taas illalla tai kun on tyyntä, niin tietysti se kuuluukin se ääni. Joo, mutta jos se olisi kauempana kuin silloin toisella puolella, mä en olisi viittinyt puhua, mutta jos mä saan pyytää, niin... Joo, no mutta sano sitten noille, mitä mä tiedän nämä ihmiset. Joo, hyvä. Joo. Kiitos. Jos tarvit apua, niin mä tulen auttamaan. No joo, katsotaan, jos mä tosta saan varisteltua, että ilman, että mitään suurempia uimurtumia. Tää on tää iso oksa tossa, ettei nää sen verran, että mä saan Kyllä se oksa kestää. Joo, mä katson, se on tossa kärjessä vaan, niin se on ihan tossa reunassa, kun siinä se on vähän ravisteltu, niin se tällä. Joo, tässä nimittäin
mutta on semmonenkin, tässä asuu Pampi-perhe. Joo, mä oon nähnyt ne kaurit. Oletko nähnyt? 3 pentua ja Joo. ema. Ja ne on tässä tosi usein, kato, kun tästä saa vettä. Joo, mä oon kattonut, kerran mä katoin kun mä hain, kun nehän makuilee tuolla notkelmassa. Ja kun mä lähdin kerrankaan hain sitä konetta, ja se oli laskeutunut, niin menin ihan 10 metrin päästä 10 metrin päästä ne lähti menemään, mutta ei ne hirveän arkoja ollut sillä lailla, kun mä kerkesin kännykkäkameraakin ottamaan videoin niitä. Ne on tässä useasti, ne tulee meitä syömään omenia ja vettäkin me annetaan. Niin on aika kiva, että linnuthan laskee tämmöiset koneet niin haukoiksi. Joo. Niin se on silloin, että katsoo, että siinä on pienet linnut varsinkin. Mutta... Joo, se on jännä, kun me havaitaan se sillä tavalla, että ei mitään yhtään lentoa pihalla. Joo. Niin ne pikkulinnut. Joo. Mä katson, että ne on isot, kun sit menee, siellähän varvikin. Joo. Mutta Joo, no. joo. No, mutta kone on onnellisesti alhaalla. Hyvä.